se vaan tämmöinen. Joo, mä tuun tähän. Mä voin kiivetä. Niin. Oli niin, kiivetä. Siellä on se leikkiä siellä metsässä. Joo, Anne on metsässä. Kasvotusten kosketusetäisyydellä, salausetäisyydellä. Kato, lelu tuli. Ei oo Huonosti piilot. Juttele Aaveen kanssa ja hei, riisu Aaveelta huppu takaa eteenpäin. Puhukaa toisillenne koko ajan. Voit houkutella koiraa. Houkuttele vaan koko ajan koiraa. Hyvä, ja nyt Aave. Keskiajan sisällä. Keskiajan sisällä, mutta... Ja sitten siirry seuraava Aave eteen. Samalla lailla riisu huppu ja kutsukaa koiraa koko ajan. Kutsukaa vaan koira. Kutsu vaan. Kutsu vaan. Kutsu vaan. No ja sitten kehutte kun se tulee. Noin, hyvä. No niin, ja ota sitten Lämmin oli täällä. Miten olit Ootson koirasta ja tuliko yllätyksiä radan aikana? No ei oikeastaan mitään semmoista yllättävää. Ei semmoista, mikä olisi ollut ihan semmoinen, että mitä se noin teki. Joo, justiin. Sullahan on erittäin aktiivinen koira. Ja jos se ei ole aktiivista tapahtumaa, niin sitten hän keksii sen itse. Sehän on ihan selkeä jokaisessa osiossa, että jos mitään ei tapahdu, niin
ja ei ole toppiksessa, niin hän vartiointihaukkua Niin, on ihan joo. selkeästi, että oot harrastanut varmaan suolivuosilla. Jep. Kyllä. Joo, se haukkuminen sieltä niinku paljastui Joo. läpi, että noin muuten, niin, jos katsotaan niinku koiran sosiaalisuutta ja sillain, niinku ihmisten kanssa olemista, niin sehän on sosiaalinen, ottaa itse kontaktia, vastaa myöskin niinku vieraan ihmisen kontaktiin, hyväksyy käsittelyt ja yhteistyöhön menee, mutta ei kuitenkaan niinku vastaa siihen. Olisi saattanut vastatakin, jos sitä olisi niinku vähän pidempään niinku tehty. Joo. Leikkihalu erittäin korkealla. Joo. Ja niin sen sä näet näistä papereista kanssa, että ruksit on aika paljon justiin siinä justiin sen intensiteetti on korkea, eli tarttuminen oli ekalla leikkimisellä oli ihan täydellä otteella ja suoraan, ja sehän on perinnöllistä ja sen takia me sitä katsotaan. Et varsinkin nyt näitä koiria, joilla harrastetaan sitä, niin se on mukava tietää, Niin. että se tarttuminen on todella perinnöllistä, että ne, jotka nälvää, niin ne nälvää ja yleensä se periytyy, ja ne, jotka ottaa täysotteella, niin yleensä sen tekee. Joo. Teki sen ensimmäisellä kerralla ihan täydellä otteella. Nyt lopussa jonkun verran tämä rata oli vaikuttanut koiraan, että se ei niinku enää sitten niinku ihan täydellä otteella ottanut seuraava kerran. Nopeuttahan koirassaan on, että sitten kun se hoksasi sen taka-ajon, teki ensin pienen kiepin, eli pienellä viivytyksellä lähti taka-ajoon ja pysähtyi saaliille ja piti sitä sitten 3 sekuntia sen toisen kerran. Ensimmäisellä kerralla ei lähtenyt eikä ottanut saalista ollenkaan. Ja niin kuin mä jo sanoin alussa, niin silloin kun mitään ei tapahdu, niin sitten koira kyllä katsoo, että tapahtuu jotain. Että aktiviteettitasossa tosiaan joutui siihen ihan korkeimpaan ruutuun, koska se vaan yltyi ja kun viimeksi ei mitään tapahtunut, vaikka se yritti syödä tökkiä ja kaikin tavoin, niin sitten se rupesi haukkumaan. Että se yltyi sillain. Sitten kun vieraat ihmiset vielä on mukana, jos otetaan ne vielä, niin etäleikistä hän nautti aivan valtavasti, että sai leikkivän ihmisen kanssa leikkiä, että passiiviseen ihmiseen ei sillain niin kiinnostu, vaan tuli aina sun luo sitten sen lelun kanssa, mutta sitten aktiviteetissa tai aktiivinen osa oli, niin se oli tosi kiinnostavaa. Joo. Ja sehän näkyi tässä lopussa sitten kanssa, että aaveet oli nyt yksi hailee tuolla, kun tuolla oli jossain lelu, että se piti hakea sieltä, että se oli paljon mukavampaa ja fiksu koira, ei mitään, ihan hyvä. Aggressiota ei näy missään osiossa koiran kohdalla. Se on kuitenkin koko ajan niin täpinässä ja sehän näkyy haalarilla. Missä se tosiaan kävi kiinni. Ja kävi useampaan otteeseen kiinni. Että se kiinnostus siihen on niin suuri, että pitää tosiaan maistellakin sitä, mitä siellä on. Sitten taas ne reaktiot oli hyvin nopeita räminällä, että se ei kerennyt oikeastaan tajutakaan, että mistä se ääni tuli. Ja sitten se oli jo siellä tutustumassa. Että jäljelle jäävät reaktiot on hyvin vähäisiä ja kun se kerran on ne asiat läpässy, niin ne on silleen ihan ok. Ja lopussa sitten tosiaan ampumisessa niin leikkiessä niin oikeastaan vaan yltyi siinä ja nautti siitä sun kanssa leikkimisestä, mutta sitten kiinnostui kovasti laukauksista. Ja välillä mietityttää, että voiko se ollakin se piiskan ääni, joka on vähän samanlainen kuin laukaukset, että sekin tekee, mutta kiinnostus oli niitä laukauksia kohtaan, mutta ei sinänsä Joo. Että tänään. Tällä tavalla tänään. Kiitoksia. Kiitos.